Free Road kannettava GPS-seurantajärjestelmä. Yksi monista ominaisuuksista on se, että järjestelmä käyttää GPS:ää antaakseen ympärivuorokautisen seurannan kulkuneuvoille. Käyttäjä voi helposti mukauttaa ohjelmiston asetukset ilmoittamaan normaalista poikkeavat auton käytöt. Esimerkiksi auton käynnistyksen tai liikkeen tai asettaakseen autolle turva-alueen, johon on asetettu ilmoitus, mikäli auto on poistunut alueelta. Se myös pystyy jopa lähettämään viestin hätätapauksissa. Kriisitilanteessa laite lähettää heti tiedotteen käyttäjän matkapuhelimeen. Auton omistaja pääsee minä hetkenä hyvänsä käsiksi auton seurantaohjelmaan internetin välityksellä tai matkapuhelimensa kautta. Free Road kulkuneuvon hallintajärjestelmän avulla yhtiöt voivat saavuttaa korkeampia tuottavuuden tasoja autojen käytön hallinnassa. Esimerkkeinä kulkuneuvojen paikkojen hallinta, työntekijöiden koordinointi, ajonopeuksien tarkkailu sekä reaaliaikainen kulkuneuvojen tarkkailu. Tuote on muotoilultaan pieni ja kevyt. Autojen suojelun lisäksi se soveltuu myös erinomaisesti tavaroiden ja myös henkilöiden seurantaan. Erityisesti vanhusten, lasten ja lemmikkien. Nopeaa helppokäyttöisyyttä ja täydellistä turvallisuutta. Free Road kannettava GPS-seurantajärjestelmä.